Noni YK, K ja ne. YK, K ja ne. YK, K ja ne. Mä näen 4000 vaihdosta päivässä ja vittu et se vituttaa. Vittu et se vituttaa. Ei joku maku lapset on vituttanut. Ku mitä aivopestää. Joka vittu päivää. Sä voit vain mun vittu. Saina pestasta. Säädän sulle ja tiedän. Se on mitä sinä sanot olevasi sen takia. Mä sanon sen takia. K ja ne. Suomat tykkää orjista ja orjat tykkää massista. Ne väittää, että ollaan vapaita, mut systeemistä ei voi paeta. Suomat tykkää orjista ja orjat tykkää massista. Ne väittää, että ollaan vapaita, mut systeemistä ei voi paeta. Ei voi